Se piti kiivetä jonnekin sinne harakan pesään. Miten sinne pääsi? Onhan mulla jäänyt luuttia tän hurjaa soluhtelausta Undead. Ja oliks tääkin niitä, että siihen... Eikö niin, se olisi tuolla hissistä? Sehän vaati... Toivon mukaan mun ei tarvitse laittaa sitä FPS-modia nyt pois päältä, koska se olisi aika harmillista. Au. Hui saatana. Melkein putosi. Joo, mä en ainakaan tykkää pelata sillä hitaammalla rollilla, se on niin kauheita. Okei, tää ei syvennyt. Se on oikein ne kiikaritkin. Sitähän tätä ne kiikarit sai. Olisiko tuossa? Kiikarit? Ei. Saanko mä tapettua näitä? Näköjään. Au. No, veden sulattaja. Onks täällä? Ei. Kusipää putosi. Sittenpä kannattaa semmoisella liihi mennä. Liihi. Ei. Kiikarit. Verarium. Kohta mulla on niin vitus näitä luurakaan kädessä, että mä en pärjää niitä vastaan. Oi, kiikarit. Ai saatana. Varsis näitä. Hui. Hui. Liisa oli kiikarit. Yes! Success! Au, please. Ha, hi, ha, ho. Kyllä mä täältä vielä pääsen pois. Enes nyt siitä pois. Vilkkusilmä. Eikö niin se on se... Joo. Mr. Serpent. Tää mun... Eikö niin piti mennä sinne Undead Asylemiin? Jos musta tulee Twitch-partneri jossain vaiheessa ja mä saan omia emoteja chattiin, niin mä tarvitsen jonkun kultakala-emote. Koska tää mun muisti on niin loistava. Nyt olisi vaikka kokeilla muun muassa hyppäämistä. Miten? Älä nyt aloita siinä derpaamista. No tuolikin jos luutti. Joo, Crash Crest Shieldi aika loistava. Pääsikö se tuolta mitenkään helposti pois? Ei kun tänne takaisin pääsee. Fuck. Minä tykkään pelistä nimeltä Dark Souls, varsinkin sen hyppymekaniikoista.
Ja just semmonen kultakalainen. I don't know what is going on. Sitä mun silmäkutia ihan sairaasti. Tää ei silmä, mutta silmä. Vittu, se ei taaskaan hypännyt. Menee nyt ne portaat ylös edes, please. Dark Souls 3 on tulossa jo... Niin huhtikuussa jo. Jospa se nyt olisi semmonen Souls-peli, minkä mä olisin pelaamaan alusta loppuun ilman, että mulla on mitään spoilereita. Mä en oo kattonut siitä oikeastaan mitään. Muuta kuin ne pre-order-jutut, miltä ne näyttää ja sen, että se on tulossa. Sä oot päässyt pelaamaan sitä Rapaduri. Oot sä jossain tapahtumassa pelaamassa sitä vai? Joku koni tai joku? Mitä? Mitä? Se mä kauheamassa yhden jutun nyt täältä. Eikö niin, siitä oli siis stressitestejä, joo. Pystyykö niihin hakemaan ihan jotenkin tolleen vaan? Oliko se konsolille pelkästään itse asiassa? Kun jos se oli PC:lle kanssa ja siinä oli vapaa haku, niin... Mitä sä täällä teet? Niin sit oikeastaan mua harmittaa, että mä en hakenutkaan sellaisen. Toisaalta mä kyllä missasin ihan täysin, että milloin sellainen olisi ollut. Eikö se joskus... Oliko se marraskuussa tai... Oh god, no! Fuck! Marraskuussa tai joulukuun alussa. Sandelsi töitä. Oho, kello on 2:30, mitä vittu. Hupsis. Se oli vaan PS-osalla, no sitten. Sitten en ois päässytkään mukaan. Hyvä, tälleen piti striimata vaan hetken aikaa. Kello on 2:30 yöllä ja... Hupsis. Joo, niin mä kyllä vähän arvelinkin, että... Joo, ei mitään. Miksi mä oon noin huono hyppimään? Vaatiko se muuten joku avaimet sinne edes pääsee sinne? F2 East Key. East Iron Bars of Undead Asylum. Tuo on mukava, että tarvitaan avaimet sinne, että mä saan sen sormuksen. Mitä sä täällä teet? Tuu luuranko. Get out of here, stalker. No! Älä! Ei oo kivaa. Nyt ei ainakaan ole kivaa. Toi yksi mulkero vaan kattoo tossa. Sitä ei paljon hetkeä yksi luuranko. Joo, kuinka hyppää nyt on kyllä niin... Grade 8 jumping. Right here. Right now. Voisikin sanoa, että se on tuon FPS-modin syytä vaan nyt, mutta kun se on vaan sitä syytä, että mä en saa sitä hyppyä edes alkuun. Ei!
Kyllä mä vielä tämän yön aikana pääsen tonne. Parta kasvaa ja vitutus kasvaa. Univelka kasvaa. Mä oon vielä 6 aamuilla täällä sitten. Kyllä mä tonne vielä pääsen. Mene nyt siitä. Se ei ole se vaikein osuus tässä. Noin! Menee. Fucking jaa. Great success. Nyt mä menen suoraan sinne Undead asalle. Niin. Toi oli aivan liian vaikea. Aivan liian vaikeeta. Voi, mutta se on ärsyttävä se alkujuttu. Se veden yli tarpominen. Mitä sä asiassa saa? Tuosta on mulle kyllä sieluja varmaan siihen. Niin se avain. Mä en tiedä, onko mulla oikea avain. Se nähdään kohta. Jos ei ole, niin saattaa olla, että lopettaa täältä yötä pelaamisen.